tukki, risu, ylöshyppy, toi ja tuolta tukki. Hyvä. Niin tuolta. Oh. Yes. Hyvä. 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 Kauhean kun ei vitti lennättää, niin sit tulee kaikki pohjaa ja sit on tietysti kauhean raksutus päässä. Oo. Juu. Nyt otat enemmän kuin yhden kuulauksen. Joo. Kuulet nyt teki polleen. Sä oot ihan mahoton mies syönkin tässä samalla. Mitä tossa tapahtuu? Se lähti tapon ohjus. Se oli menossa niinku luja ohitte. Okay. Oli pakko käyttää sitä raippaa. Okay. Se oli menossa tälle oikealle. Hassuli. Rupeeko vähän nyt kuule painaa jo? Tää on aika armoton keli. Vai kun se ei ymmärrä sitä, että se väsyy itse. Niin, siis tätä mä just sanoin, että se tää vaan vei. Oo. Jos haluat, niin voidaan tehdä joku semmonen puheklippikin, että oi joku. tulin tänään tänne.
Voidaan tehdä. Vaihteluana sulle. Joo. Mitä meillä on vuosi sitten, kun me ollaan viimeksi oltu täällä hyppäämässä maasteesteen. Ymmärrettävästi. Ja ollaan me kotona jotain kotimaastareita tehty, mutta on se ihan eri täällä, kun on niin paljon enemmän tilaa. Kun ne on siellä niinku laitumessa. Ja se asuu niitten kanssa, kun se on laitumessa koko ajan niiden esteiden kanssa, niin ei ne ole niinku hienoja. Mut sit täällä on ihan sikaisesti. Mitä? Hyvä. Saa lähteä tekemään jotain. Juu. Jotain matkoja, kun rupeaa seuraamaan somea, niin Joo.